olette tällä hetkellä ihan kovassa vireessä, niin milläs mietteillä lähdette paikallispeliin KV:ta vastaan? Joo, nyt on kulkenut ihan hyvin ja ollaan saatu napsittua noita pisteitä vieraissa ja kotona. Ja lauantaina on sitten paikallispeli ja siellä on monta tuttua pelaajaa. Tarkoitus ehkä päästä vähän ihoalueen ja kokeilla sieltä sitten ryöstää kotipoja. Niin, siellä on vastustajan puolella tuttuja naamoja teille viime kaudelta, niin millä mietteillä heitä vastaan pelaamaan? Joo, ne on, se on pari kautta pelannut muutamien kanssa ja sitten aikaisemmin joskus KS itsekin pelannut. Ne aika paljonkin tuttuja siellä sitten loppujen lopuksi. Ja, ei, aika lailla samanlainen peli se on kuin kaikki muukin, mutta toki ehkä vähän lisävirtaa tuo, että siellä parihan sitä tuttua, kenen kanssa saa sitten ehkä vähän enemmän. Otetaan vielä tulosveikkaus paikallispelistä. Miten luulet, että käy? Sanotaan tiukka 4-1 meille. Kiitos.